No niin, tervehdys katsojat. Me ollaan täällä SRV:n tulosjulkistustilaisuudessa ja mulla on tuossa haastateltavana SRV:n toimitusjohtaja Juha-Pekka Ojala. Ensinnäkin voisin kysyä, että miten kuvailisit tätä mennyttä tuloskautta? No kyllä, tämä kolmas kvartaali oli ihan meillä niin kuin odotusten mukaisesti eteni. Meidän liikevaihto on kovassa kasvussa, on lähes 40% kasvaa ja operatiivinen liikevoittokin kasvoi mukavasti. Se, mikä meillä sitten, kun mennään sinne liiketuloksen puolelle, niin rupla vähän kurittaa meitä, eli se sieltä otti osansa, mutta tämä oli tiedossa meillä. Nämä tulee käymään. Joo, eli kun tuo operatiivisesta kannattavuudesta puhutaan, josta on tämä ruplavaikutus putsattu, niin se tosiaan parani jonkun verran vertailukaudesta. Oliko tässä nyt taustalla eniten tämä asuntorakentamisen volyymien kasvu oman perusteisten vai oliko siinä jotain muutakin hyvää vielä sen lisäksi? No kyllä se pääsääntöisesti tätä asuntojen volyymin kasvua, että entistä enemmän meillä omaperusteisia asuntoja rakennetaan. Se luku on tällä hetkellä jo 31% meidän liikevaihdosta ja sitten jos katsotaan tilauskantaa, niin se on jo 45%. Eli se on se, mikä meitä kyllä sitten, että muuten asiat nyt eteni noin suunnilleen suunnitellusti. Yleensä sitten kun rakennetaan lähes 100 tontilla 100 työmaata, niin ikävä kyllä tämmöinen kuuma rakentamisen aika, korkea suhde, niin sitten muutamassa kohteessa ei onnistu niin hyvin ja se toisaalta vähän näkyy myös operatiivisella puolella. Joo, kyllä näin. Tuossa jos jo mainitsitte jo tulosjulkistustilaisuuden yhteydessä näistä vähän niin kuin tämän kireän kapasiteettitilanteen tuomista haasteista, mutta teillä on paljon strategisia hankkeita meneillään ja puhuitte niistä tänäänkin. Yksi oli tämä asuntorakentamisen uusi konsepti. Voitko kertoa hiukan lisää siitä ja että milloin se alkaa sitten sijoittajille näkymään myöskin? No sehän on meillä kaikilla tiedossa, että asuminen erityisesti täällä pääkaupunkiseudulla asunnot maksaa todella paljon. Ja nyt on paljon nuoria perheitä, missä perheen koko on suuri, niin pitää pystyä tuottamaan semmoinen tuote, mikä sopii sitten niin kuin useamman henkilön kukkarolle. Ja me ollaan tämmöistä, meillä on itse tämmöinen työnimi Oivallinen asunnon hinta, eli pyritään löytämään suurella verkostolla, että saadaan maanomistajat, kaupungit tontin osalta talkoisiin. Ja me itse pystytään tuottamaan semmoinen asunto, mikä päällisin puolin näyttää erittäin tyylikkäältä ja hienolta ja toimivalta niin sisältä kuin ulkoilta, mutta tietyt lainalaisuudet, kun saadaan siihen asunnon tehokkuuteen, porrashuoneeseen, rakennuksen muotoon, niin sillä tavalla me saadaan sitten niin kuin tätä rakentamisen kustannusosuutta pienennettyä ja pystytään tarjoamaan edullista asumista. Me tänään kerrottiin, että pystyt asumaan omistusasunnossa halvemmalla kuin vuokralla tämmöisessä niin kuin, tämmöisen konseptin mukaisessa tuotteessa. Joo, ja näitä ilmeisesti nyt sitten aletaan rakentaa ensi vuoden aikana jossain, jos suunnitelmat toteutuu. Juuri näin. Meillä on ensimmäinen kohde lähtee tuonne Vantaan Keimolanmäkeen, ja nyt meillä on tarkoitus sitten tässä muutaman vuoden aikana tehdä tästä aika iso niin kuin tukijalka meille ja tavallaan kasvattaa sitä palvelutarjontaa meidän asiakkaille. Ja nyt hyvin paljon rakennetaan näiden raideliikenteiden yhteyteen tällä redissä. Valitettavasti ne niin kuin asunnon hinnat, sijainti maksaa paljon ja tuotteesta tulee monimuotoinen, kun siinä on joukkoliikennettä alla ja rakenteet on raskaita ja sitä kautta niin kuin lisää sitä rakentamisen hintaa. Eli vaihtoehtoinen tuote sille. Joo. No miten asuntorakentamista kun puhutaan, niin nyt kävi kauppa tai teillä on jo pitkään käynyt kauppa hyvin. Miltä näyttää tulevaisuus? Onko edelleen sijoittajat aktiivisia? Kuluttajat on ilmeisesti aktivoitunut huomattavasti. Onko teidän näkökulmasta niin myöskin kaikki siltä puolelta hyvin? Kyllä me sen suhteen niin kun nukutaan hyvin, hyvin yömme, että ollaan hyvin luottavaisia siihen, että meillä SRV:ssä noin 40% asunnosta on omaperusteista ja toinen 40% sitten myydään tuonne niin kun asuntosijoittajille ja joku alle 20% on sitten muuta niin kuin urakkamuotoa. Ja kyllä se sekä tuolla sijoittajamarkkinoilla asuntorahastoissa edelleen etsii uusia tuotteita, niin kuin ovat ostamassa meiltä tontteja valmiine rakennuksineen, niin se kauppa käy hyvin. Erityisen ilahtuneet me ollaan siitä, että se asuntokauppa keskustoissa pienten asuntojen, milloin se asunnon kokonaishinta pysyy kohtuullisena. Silloin kun se asunnon hinta alkaa kolmosella,
mieluummin vielä pienissä, jos on 200 000, 300 000, kauppa käy erittäin hyvin, mutta kun mennään lähemmäksi 500 000, niin hiljenee ja miljoonan kohdalla ei ole enää jono, että niin kuin tiedetään. Joo, kyllä, kyllä. No, tämä asuntorakentaminen on yksi selkeä asia, mikä ajatellen kasvua tulevaisuudessa, mutta sitten tänään puhuttiin monesta muusta hankkeesta, mitä teillä on tuolla niin sanotusti putkessa. Tampere on yksi esimerkiksi niistä, joista mainitsit, että pian saatetaan saada sitten se aloituspäätös sieltä. Mitä muita hankkeita teillä on? Ja tietysti Tampereestakin mielellään vielä voit sijoittajille kertoa, että mitä se tarkoittaa. Jos aloitetaan sitä Tampereesta, siitä tulee huikea iso kokonaisuus, iso areena, monitoimiareena, mikä on auki joka päivä. Ja siihen niin kun sen jälkeen tulee kansi, miltä lähtee sitten noin 1000 niin kun asunnon rakentaminen osana sitä kokonaisuutta. Ja siihen kylkeen vielä laitetaan hotelli, eli tämä monitoimiareena hotelli toimii hienona kokonaisuutena. Se on auki joka ikisenä arkipäivänä. Siinä palvelee ravintoloilla, hotellipalveluilla ja niin kuin kaupan palveluilla, mitä kaikkea se saa liittymään. Ja se kivasti yhdistää Tampereen radan niin kuin molemmat puolet ja tekee siitä tosi elävän kokonaisuuden. Se on hieno homma ja iso ponnistus, ja meillä on siellä jo valmistelevat työt käynnissä. No sitten mitä muuta tehdään, niin nämä sairaalan rakentaminen on meillä iso juttu, noin 900 miljoonaa euroa on sitä työkantaa meillä, 5 isoa sairaalaa rakenteella, ja sitten on uusia liikkeelle lähteviä, missä ollaan kilpailussa. Ja. Päiväkodit, koulut, julkinen rakentaminen erilaisilla rahoitusmalleilla tulee olemaan näiden asuntojen lisäksi. Ja tietysti sitten meillä aika, myös me ollaan kasvettu tämän infrarakentamisen, eli tiettyä tunnelit ynnä muut, niin sielläkin näyttää työtä riittävän. Okei, eli laaja-alaisesti teillä on paljon hankkeita lähdössä toivottavasti liikkeelle nyt ensi vuoden aikana. Katsotaan tilauskannan kehitystä, se laski muistaakseni noin 20% vuoden takasta, mutta niin kuin tuossa kesän yli katsottuna se oli aika vakaa. Nyt sanoitte kuitenkin, että siellä on jo periaatteessa niin kuin lukittuina jo, oliko 500 miljardin edestä peräti ensi vuonna alkavia hankkeita, ja sitten nämä kaikki muut hankkeet, mitä tässä puhuttiin, Tampere ynnä muut, niin tulee vielä siihen päälle, niin onko vielä nyt tässä syklissä, voisiko sanoa, että onko vielä mahdollista tehdä uusi ennätys, mikä teitte tuolla yli 2 miljardin no, tilauskannan? Tällä hetkellä se tilauskanta on 1,5 miljardia, ja kuten totesit, että noin yli 1,5 miljardin sopimukset on allekirjoitettu, niitä valmistellaan ja suunnittelua viedään eteenpäin, ja käytännössä siltasairaala ja terminaali 2 lentokentälle, niin ne työt alkaa ensi vuoden puolella. Se on fakta, näin tulee käymään. Ja sitten on paljon näitä asuntoihin liittyviä urakoita lähdössä. Mä en nyt lähtisi spekuloimaan, että tehdään 6 ennätystä, mutta kyllä tämä tullaan nousemaan niin kuin muutama napsu sinne tasolle, missä oltiin. Eli, ja tämä on meillä rakentelaina vähän semmoista, että kun tiettynä vertailukautena vuosi sitten allekirjoitettiin iso urakka, että onko juuri tässä kvartaalissa samankokoista uutta vai meneekö ensi kvartaalin puolelle, niin tämä on aina vähän tämmöistä tasapainoilua. Mutta kyllä mä olen luottavainen siihen, että kyllä meillä niin kuin kädet täynnä töitä on ja tässä näyttää. Taustalla ei aivan näy, että on Ready kauppakeskushanke etenee, ja teillä on Venäjällä nyt kauppakeskushankkeet niin kuin operointivaiheessa. Tänään kuultiin, että siellä on niin kuin Pearl Plaza alkaa olla siellä tavoitetuotossa ja periaatteessa valmis myyntiin, jos niin haluatte, ja transaktiomarkkinakin on piristynyt. Mitä tästä niin kuin voi seuraavien parin vuoden aikana niin kuin odottaa tästä teidän kauppakeskusliiketoiminnasta? Joo, jos mä aloitan tuolta Venäjältä ja siitä Pearl Plazasta, se on vuonna 2013 avattiin ja 100% täyteen vuokrattu, ja meille mikä on merkityksellistä, että me ollaan näitä vuokrasopimuksia pystytty uusimaan, vaihtaa vuokralaisia, ketkä maksaa meille enemmän vuokratuloja, ja sitä kautta me saadaan se kauppakeskuksen kassavirrat paremmiksi. Meille toinen tärkeä asia on asiakasmäärä, ne on koko ajan kasvamassa, ja näyttää, että se Venäjän talous on pikkusen piristymässä, ainakin meidän myyntiluvut vahvistaa sitä. Ja tämä Pearl Plaza, nyt kun on sen pian 4 vuotta siellä pyörinyt, niin nyt on lähtenyt vielä suurempi keskus Pietarista ja Ohtamoon. Ja nämä kaikki niin kuin opit ja kokemukset, mitä on tästä saatu, nyt on siirretty sinne. Ja se etenee ihan samalla polulla, ja ensi vuoden aikana se Ohtamoon on sitten lähes täyteen vuokrattu ja niin kuin täydellä rullaamassa eteenpäin. Ja niin kuin totesit, tuo Pearl Plaza alkaa olla nyt niin sanotussa myyntikunnassa kassavirrat, ja jos se kiinteistömarkkina siinä näyttää suotuisia, niin voi olla hyvin, eli paljon on osaamista talossa, ja sitten siellä
Moskova, miten siinä kaupungin osassa on se Fodeli, mikä tämän ketjun viimeisenä sitten tulee meille merkityksettömin 20% meidän omistusta siinä. Ja sitten nämä kaikki, jos tullaan takaisin tänne Redin kulmille, tänne kauppakeskukseen, niin vuoden päästä syksyllä on avajaiset ja ollaan hyvin luottavaisia, että silloin meillä on hieno elämyskeskus siellä valmiina. Ja 19 vappuna ensimmäisen asuntotorniin muuttaa asukkaat ja se torni on lähes loppuun myyty nyt jo. Joo. Millainen tuossa Redissä muuten tällä hetkellä vuokraussopimusten aste? Se on hieman yli 60% on se meidän haaste, ja siinä on niin kuin monia neuvotteluita meneillään koko ajan, ja uskotaan, että me saadaan siitä, edetään sillä käyrällä, mitä me ollaan itse ennustettu. Ja. Joo, hyvä. Sitten vielä ihan loppuun voisi näistä näkymistä. Toistitte tuon tulosohjeistuksen, jota päivititte kesällä, johtuen lähinnä näistä ruplamuutoksista, niin siten, että oikaistua liikevoiton odottaa edelleen paraneva. Voitko vähän niin kuin kertoa, että mihin tämä odotus siitä, että se paranee, perustuu? Kyllä se perustuu nimenomaan siihen, että toisella vuosineljänneksellä meillä on valmistuu niin kuin, koko vuonna yhteensä yli 800 omaperusteista asuntoa ja siellä kakkosvuosipuoliskolla sitten pääosa näistä. Ja kyllä se niin kuin on selvä, että me tullaan sitä parantamaan. Ja niin kuin samanlainen varoituksen sana siihen ruplan kurssiin liittyy tämän itse sitten liiketuloksen osalta, liikevoiton osalta. Hyvä. Onnea loppuvuoteen ja nähdään taas sitten seuraavalla kerralla näissä yhteyksissä. Joo, kiitoksia. Kiitos.